Joo, tässä taas. Pääministerimme Sanna Marin on tietyllä tavalla aika fiksu ainakin imagonhallinnan suhteen tässä vaiheessa. Tässä oli hieman tutkittu, mitä valtioneuvoston kanslia tekee, kun se luovuttaa pääministerin viestejä niin kuin näkyville sinänsä. Ja tässä on sellainen juttu, että ne luovutetut viestit on vain sellaisia yleensä, jotka saa pääministerin näyttämään hyvältä. Eli pääministerimme on tajunnut tämän, mitä valtamedia nykyisin tekee, ei, ainakin jo, ja muu mediakin tietyllä tavalla. Se kertoo uutisen, mutta katsoo, että jättää jotkut tietyt asiat pois, sellaiset, jotka heijastus vähän ikävästi jo joko henkilöaatteeseen tai no, sitä asiaa, mitä haluaa ajaa. Eli tämä on aika hieno tilanne. Ja osoitus siitä, että SDP:ssä, tano, ja hallituksessa ja Sanna Marinin kabinetissa osataan julkisuuden hallinta. No, senhän takia se on nyt edelleenkin no, toinen ainakin suurista puolueista tällä hetkellä. Eli tässä on, että valtioneuvoston kanslia luovuttaa pääministerin viestejä valikoidusti ja vain silloin, kun niistä on poliittista hyötyä niin kuin pääministeri. Näin ainakin kirjoittaa Marko Oskari Lehtonen ja Jarno Liski sinänsä Iltalehdestä, että no, jokainen voi ottaa siihen millä tavalla haluaa. Eli tässä oli aika hienosti, kun aiemminhan maaliskuussa julkisuuslain nojalla pyydettiin presidentti ja pääministeri kirjeenvaihtoa julkiseksi, joka koski näitä koronatoimia. Ja kanslia kieltäytyi luovuttamasta niitä, ettei tämä olisi julkisuuslain piiristä. Joo, eli tämä oli aika mielenkiintoista, että se valitsee sanansa silleen, jotka sopii omaa näkemyksensä. Siitähän poliitikot on aina loistavia sinänsä. Ja onhan niillä asianajajia, ja osa on asianajajia itse, että ne ei jää suoranaisesta rikkeestä ikinä kiinni. Ne osaa tietyllä tavalla kiertää sen tosi hyvin. No, sen takia ne onkin poliitikkoja, tai ainakin niillä on sitten ne avustajat, jotka osaa neuvoa, kuinka tämä kierretään. Ellei sitten joku kämmää vähän pahemmin, niin kuin välillä täällä on nähty niin kuin keskustan ja pääministeri Rinteen tapauksissa. Jotkut kämmit on vähän liian pahoja. Mutta tämä osoittaa, missä tilanne on tällä hetkellä. Eli tässä tapauksessa tietyllä tavalla täytyy kai kunnioittaa pääministeriämme tietyllä tavalla. Voi olla nuoria vähän, no en tiedä onko se nyt niin nuori sinänsä, mutta kumminkin ehkä tietyllä tavalla kokematon. Mutta kyllä sillä kokemusta on tarpeeksi, että se julkisuuden hallinta pysyy kunnossa. Ja siitä kai täytyy antaa pisteet sinänsä. Eli hän osaa pitää julkisuutta kunnossa ja sillä, että sillä saa kannatusta. Asiat, joista hänelle tulee hyvä imago, ne julkaistaan. Mistä tulisi huonoa tai kritiikkiä, ne salataan. Sinänsä ihan poliittisesti ihan oikea toimenpide. Sinänsä kyllähän ihan oikea poliitikko on. Eli tässä vaiheessa piste ainakin tästä. Tietenkin eri juttu, onko se oikein tai väärin sinänsä. No, jääkö se kuulijan vastuulle tässä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatko.